perusteella tällä hetkellä paras aikavertailuaika on 24.48 Santtu Kekkonen. Mutta nyt sitten toiseen alkuerään. Rata 2, Daniel Sillanpää, Ikaalisen urheilija. Rata 3, Evert Happonen, Kuopion Reis. Rata 4, Veeti Purola, Oulun Yrittäjä. Rata 5, Aleksanteri Nyholm, Turun Urheiluliitto. Rata 6, Perttu Aakko, Lappeenrannan urheilumiehet, Suomen tilasto 2, 22.40. Rata 7, Rikku Naula, Turun Urheiluliitto, viime vuoden SM-pito. Ja rata 8, Julius Holmberg, IF Åland, Suomen tilasto 7, ajalla 23.58. Jälleen päästään ensimmäisellä laukauksella liikkeelle ja hyvin tulee Lappeenrannan vihreä paita Perttu Aakko, rata 6 ja tulee johdossa loppusuoralle. Perttu Aakko voittaa tämän erän, kuka on se toinen suora jatkomenia ja ulkoa tulee Julius Holmberg IF Åland ja ottaa tuon toisen varman finaalipaikan. Perttu Aakko, Lappeenrannan urheilumiehet ja Julius Holmberg IF Åland nähdään varmuudella huomisessa finaalissa.